Aukko nyt oikein eri sukkuun, vasen eri nuole, 31. Oikein oli pidä läpi, 2 Snadi vasen eri älä. Huomio jarru 3, Snadi vasen elko liikaa sukkuun, piilossa kapeli oikein plus älä 3. Vasen täys miinus jyviä, pidä 2 kapea nyt oikein vähän suraa nuole. Jatkaa vasen loiva, jyviä 2 uraa, leikkaa oikein eri. Pidä ja urassa nyt vähän oikealta heti vasen elko kääntää yli 2. Lopussa oikein jyviä, älä, 2. Nyt oikein täys jatkaa, vasen, 9. Vasen plus likaa, ahne, pehmee, 6. Huomio. Stop, nyt oikein täys, miinus 3, aukko, uraa, oikein K, reuna, sisästä, älä, 4. Uraa, kapea, älä, polken eri, aura, pidä. Hämää 61, tarkka kapea, Snadi vasen oikein, eri yli, huomio liukasta 5, aukko munassa, Snadi, oikeasen loiva, 91, älä, jarru, Snadi oikein täys yli, reuna, kirraa 2 nyt oikein, jyviä pidä, heti vasen yli, jyviä, 6 yli, huomio, jarru vasen täys, miinus, kirraa 3 liukassa vasen plus, sukkuun, 3, likaa, polken plus, kirraa yli, pidä. Ja liukas kapea uraa oikein, KO, älä. 15. Uraa oikein tiukka nuole reuna, 10 soraa oikein, vasen miinus nuole. Ja Snadi oikein helppo, 4. Jarruit oikein eri uraa, sukkuun vasen ämmä, otain sisästä yli, stop 2. Liukas polki oikein, KO, kirraa nuole, älä lopussa uraa. 3 uraa polken ämmä, sisästä pidä stop 2 uraa oikein, tiukka nuole, kirraa. 2, oikein eri yli kirraa 2, uraa oikein, plus 15, vasenen nopee, kirraa, likaa sisästä ja uraa, nyt oikein miinus 4. Tarkka leikkaa liukas, lyhyt vasen oikein eri, 6. Jarruista helppo yli häilyvä 3, pitkällä helppo kääntää pölyä 2 saa pidä, huomio 15, aukko oikein plus kääntää ahne, uraa 5. Oikein eri risteys, ahne, muuttaa in. Huomio, liukas, stoppi, 41, kapea lopussa kirraa, vähän likaa, 2, likaa, pitkä oikein M, nuole, pidä, muista, 2. Nyt oikein täysin yli sisästä, ja stoppasen loiva kirraa, 2,5, pitkä lopussa, älä kirraa, pidä, 15, viilosta aja, nyt on hidas, risteys. Märkä, aja, viitta yli. Uraa, kapea oikein K yli, kierrä, reikä, 2. Kierrä lyhyt vasen, plus 2. Lyhyt vasen helppo, jyviä, älä, 41, vasemmalle. Liukas jarru oikein, sisästä pidä, sukkuun, muuttaa, lyhyt vasen oikein, plus pidä. Heti Snadi, vasen oikein yli, muuttaa in, jatkaa. Snadi, vasen oikein eri yli. Nuole, 3 yli, uraa vasen loiva jatkaa, stop, soraa oikein helppo pitää, uraa 31, aukko nuolet, 3 vasen plus. Usko, stop, 31, muista Snadi vasen koo, vähän soraa nuole, 2. Kierrä soraa oikein taka. Kierrä soraa oikein taka. 2. Oikein M yli, likaa pidä, liukas jarru 3, uraa kapelyit oikein eri, 2. Nyt oikein pidä 5, stop, aukko kapeista, jyviä liukasta 2, vasen, tiukka, piilossa polku, nuole, vaara, aukko, stop, 2, muista, Snadi oikein, tilkka rapid, hälysorra, vasen, taka, muuta alkaa 3. Kierrä, kivi, lyhyt oikein, yli, 4. Urassa aja kapelyt, vasen oikein, eri yli, 2, stop, muuta in. Nyt oikein eri, sukkuun vasen plus yli, uraa, kirraa, liikaa lyhyt vasen koristeys. Häly 3, pahasora lyhyt oikein, K, ahne, huomia 15, pahasora, pitkä vasen plus kirraa, aukee, 71 aja, jarru ahdas, uraa. Lyhyt vasen M yli, rapid tiukas, nyt oikein plus 2. Oikein tiukka, kiekkaa. Ja vasen uraa sisästä aukee, alussa liukas, vasen plus hiekkaa, ahne, 5. Oikein M, mutain, ahne, sukkuun, liukas, jarru 21, polkupuoli, pitkällä tiukka, nuole, älä, 51 oikealle, piilosta kierrä, oikein, miinus, 4. Stop,
Pees Nadivasen M. Rapid tiukas lyhyt oikee K, pidä. Soppuun 15. Panksar hiukas lyhyt oikee plus pidä. Ja väistä Tolppo Soraavasen K. Tuomio Jarru 3. Taavasen nopea Ahne. Paha Sumppu 15. Urraa lyhyt K, pidä. 31, vasen hoiva. 2 osaa, 5. Urraa Jarru Nadivasen helppo yli älä kirraa 2 lyhyt vasen älä kiinni. Stop 3, liukas oikee miinus. Nuole. 51. Jarru Ahne lyhyt oikee rit pidä Sumppu liukasta. Puolipitkä on plus. Kirraa. K yli. Huomio 31 maaliin, stop 15, vasen K kirraa,